Lehden. Länsi kilpailussa vuoden tuokas palkinnon. Tervetuloa Tatsiaan Liin! Upea sisääntuloja, moikka maailman. Ei oliko teillä vielä sillä trullaisten voimistukon palkinnon? Kaksikaa siittiä. Se on kalasin. No, joo. Aivan hieno. Palattiin toisiaan, mitä kilisteltiin maaliin. Tapaako tätä jonkinlainen päästä väisyys ongelma siis siinä mielessä, että siellä levyltä löytyy musatyylejä kantilista souliin? Niin olisi vaikea päästä, että mitään musatyylejä olisi maaliin? Onneksi meillä on tää Lehdo Samina, kolmatta, joka paketoidaan nää kaikki hommat semmoset divaksi, giant beat sandwichit, niin että kaikki kuulostaa giant beat, vaikka siellä on sit sitä rockia, kantilista souliin. Mä oon samaa mieltä. Jos te ette olis muusikoita, niin mitä te tekisitte työksi? Mä uskon, että vaikka mä olis muusikoita, niin kyllä mä jotain musiikin piirissä varmasti tekisin. Niin oli sitten jossain taustalla tai jossain organisaatiossa. Näin mä varmasti, mutta jos mä en ihan, jos sekään ei olis mahdollista, niin mä olisin varmaan se vois veistää mulle veneen. Voisin Meksikossa tietysti voidaan. Mitä sanoo? Ihan mahtavaa. Hei, onneksi kuitenkin olette muusikoita. Yes. No, kuulonko Remember biisi? Mitä teidän mielestä pitää muistaa, mistä tämä biisi kertoo? Tämä biisi kertoo ainakin meille sellainen tarina siitä, että me ei ole. Me ei unohdeta, mistä me ollaan tultu, vaan me muistetaan, miksi me tehdään tätä biisiä. Tämä kertoo siitä, että mikään ei ole. 10 vuoden puhuttu on niin, että samat päämäärät ja samat päämäärät. Ja täällä mennään edelleen, mitä sillä on. Eli siis älkää unohtako, mitä te olette tulleet. Niin, ollaan edelleen ne samat väsineet jampat. Näin on. Väsineet jampat. Järven päässä vai jäätään vielä ainoa tehtyä laista? Käydään järven päässä. Viimot kertaa älä, että ei ikinä usko. Järvet on paras. Ihan ehdottomasti. No niin, nyt me mennään sitten kuuntelemaan ja katselemaan. Kaikki ottaisiin samalla idea, että se oli meidän. Länsiruoka on horjentikki ranskalaisista
Mikä on sun lempi? Onnen oli jo vielä, voisin sanoa, että varmaan sisäpiste tippi ja tuollaiset valkoiset perulat ja uunit rakennoitu ja kasvit. Tietenkin kuulostunut tarinaa. Mikä on sun? No, mä pitää kalan. Mikä on sun lempikukka? Lempikukka? Mun lempikukka on kuule varmaan ainoa, mitä mä tiedän. Eli ruusu. Mitä kukka? No taitaa olla tommonen ketonyyrikki Huksus Litarissa. Eli harvinainen järven alueella. Semmoinen. Oletteko huolissa ilmastonmuutoksesta? Itse olen itse kyllä erittäin huolissani. Toivottavasti tässä samalla, että ei sitä tulisi katsele siellä. Kioto on ihan jees. Miksi? Koska me olemme vastuussa siitä ja varmasti teidän takia ja teidän lapsien takia. Täällä on myös ihan kiva olla, mutta olisi niin kyllä jotain nyt heti. Kiitos Hansi. Kiitos itselle. Morjens. Katso kysymys. Mitä on The Giant Leap? Yes, another day ride. Bonus biisi, joka löytyy kielestä. Kuuntelijoiden siellä vastauksen, niin ei muuta kuin Lexi-haltapauksen ohjelman jälkeen meidän Lexi tulee vastaamaan oikein, mitä niin määrätä siitä voi olla sun. Ja pojat, mikä se meidän osoite onkaan? Juuri, kautta, kitstop, 20. Oikein. Ja ennen kuin me lähdetään meneen, meillä on mulle lahjoja. Ihanaa! Ei, siis käy lahjoissa, niin tulee kaupassa käydä, että on hieno trendin kasvi. Wow. Ja kaupassa sisällä sinun säädin teepaikassa. Maailman historian myytin albumi on täällä taas. Michael Jackson